No niin, Emilia Soini. Täällä on nyt junioreiden EM-joukkuekilpailut avattu ja ensimmäinen päivä käynnissä. Miltä se on vaikuttanut tunnelma täällä? No ihan kivalta. Muista aika hauskaa, että on EM:t Suomessa ja hyvä tunnelma tietysti. Suomikin pääsi aloittaa voitoilla. Niin. No kuinka paljon sä oot ehtinyt noita otteluita seuraan? En nähnyt ekaa matsia, kun toi alle 15-vuotiaat pelasi, mutta sit mä näin ne kaksi jälkimmäistä ja sit mä katsoin kaikki alle 17-vuotiaiden matsit ja sit vähän sieltä täältä noiden muiden matseja sitten. Miltä se taso vaikuttaa? No ihan kovalta, mutta kyllähän mekin pelataan tällä hetkellä niin hyvin, että jos pelit kulkee, niin hyvin voi pärjätä. No miten sä mietit nyt Suomen joukkueen vahvuuksia tässä näissä EM-kisoissa? Joo, no. No me ollaan silleen aika tasavahvoja silleen, että ei meillä ole mitään suurta silleen heikkousta, että en mä tiedä. No sit loppuun vielä, mikä on parasta squashista? No mä tiedän, mä tykkään itse kaikista kisoista ja matkustelusta ja silleen. Että sille ylipäätänsä ei niinku ole mitään erityistä niinku lajissa. Totta kai se on kiva koko juttu, mutta mä tykkään itse noista kaikista kisoista. Hyvä. Kiitos. Kiitos.